Niin TPS-valmentaja Kalle Kaskun onneksi olkoon komeasta voitosta kolme kertaa vastakkain pelikansin kanssa joka kerta täys pistepotti. Tänään mahtuu ottelu alkuun aika paljon tapahtumaa. Joo, ei tullut yllätyksenä pelikanssin kova painepeli ja sellainen niin yrittäminen ja taklaaminen. Ja, ja, ja. Vähän ehkä sellainen olo oli kuitenkin, että jalat oli vähän bussissa. Et meillä oli aika rankka toi bussimatka, Et ensimmäinen tunti oli, oli vetelät pöksyssä, että melkein mentiin ojaan pari kertaa, Et se ei ollut mitenkään helppo toi, helppo toi matka tänne, mutta sitten koko ajan niinku paremmin peliin kiinni ja, ja iso teema tähän, tähän päivään oikeastaan. Tammikuu, tammikuu päättyi ja lähdettiin helmikuulle ja eilen lyötiin niinku kirjat ja kannet kiinni ja aloitettiin niinku uusi kausi. Et meillä on tässä 12 peli, 12 peli runkosarjaa jäljellä ja, ja sitten tulee, tulee playoffit, mitä sitten tuleekaan, mutta nyt, nyt, on uusi kausi ja, ja, Raikas, raikas, mieli ja raikas joukkue ja hieno oli aloittaa tämmöisellä pelillä ja voitolla. Ja melkoisen tärkeä toisen erän loppu teidän kannalta, niin siihen erään loppuun kaksi ylivoimaosumaa tässä ottelussa kaiken kaikkiaan kolme ylivoimamaalia. Joo, siinä oli, tota, siinä oli vähän sellainen niin kuin broken play nopea aloituksesta ja riparimaalia ja sitten oli upea kuviomaali, että tuo ylivoimapelaaminen on ja meillähän on ollut aika, aika hyvää, viime vuoden puolella ylivoimaa tota, ja, ja, nyt helmikuussa erittäin tappavaa, että ollaan tyytyväisiä helmikuun ylivoimaprosenttiin. Kahteen ensimmäiseen erään pelikanssi maalivat ja nyt niin voisi kahdeksan torjuntaa, mutta kolmannessa erässä sitten 17 torjuntaa. Pelikanssin kirin pystytte hyvin vielä sitten taltuttamaan kolmanteen erään. Joo, siinä oli muutama sellainen momentum oikeastaan, että Pelsu pääsi paineeseen ja ristämään ja tuli vähän härdeli omissa, mutta muuten, muuten aika maltillinen. Että taas hyvä oppii meille, että mitä on johtoasemassa pelaaminen ja mitä, mitä, kun se kova paine tulee, niin miten me uskalletaan siellä siirrellä pieniä siirtoja ja sitten pelata ulos alueelta. Ja siitähän tulee sitten ne hyökkäyspelitkin. Tuota, mutta kaikki ensin niin hieno startti uuteen kauteen. Niin, ei muuta kuin lykkyä helmi-helmikuun, jos oli tahmea tammikuun. Kiitos, kiitos. No niin, Petu, tunnelmat varmasti karheat matsin jälkeen. Terhakka kova lähtö, mutta palkintoja saamatta ensimmäisessä edessä. No joo, ko niin kova, kovasti ottaa kyllä jo tänään. Ensinnäkin hienoa sumuttamista TPSn vanhoilta pelaajilta vei tuomareita tänään kyllä ihan satanolla. Koko ali torikokous käynnissä koko illan ja ja, ja Pitkitti peliä ja, ja mussutus kävi ja hienoa työtä, ihan mahtavaa. Kyllä meni nää retkuun nyt, vanha, vanha jäärä, jääräkin meni siihen ihan, ihan retkuun. Sillä lailla niin kuin hankala, hankala alku meiltä, että otetaan maali pois siitä ja sitten seuraavasta tilanteesta vihelletään niin helvetin nopeasti siitä, toinen maali pois, pari ylärimaa, yksi tolppa siinä, että me oltais niin päästy siihen peliin. Siellä, niin kuin pelissähän oli, oli niin kuin mainioita hetkiä tänään. Ja, ja, vielä mä sanon toista tuomaritoiminnasta sen verran, että siellä oli kolmannessa erässä selvä keihästys ja se, se meni niin kuin ohi. Faffe sanoi, että hän ei sitä mahdollisesti nähnyt, että joku muu näki ja, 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 aivan selvä keihästys. Tämmöiset hommat koskee meitä tällä hetkellä todella kovasti. Et sehän on, on tietysti selvää, että meidän YV, niin kuin silloin kun pitää olla niin kuin se terävä YV, niin se ei ollut tänään siellä. Että se oli ensimmäisessä erässä loistava. Mutta sitten kun piti olla pelissä, niin, niin, niin me, ei, me ei sieltä niinku löydetty sitä. Mutta se on, se on elämää. Sekin pystytään niinku ottamaan vastaan ja, ja olemaan. Ja, ja tietenkin tässä on niinku pitkään ajettu. Meillä on jätkiä telakalla varsinkin hyökkäyspäästä todella paljon. Että et turha tässä on nyt mitään selitellä. Mutta mä, mä vaan sanon, että sieltä on Björnistä, Siikosta, Heikkistä. Joule Mustosta niin keskikaistelta pois ja meidän pojat, nämä nuoret pojat tekee ihan ansiokasta työtä. Heinolasta on ollut jätiä viime viikolla ja tänään on taas uusia äijä. Ei nekään määräänsä enempää. Eihän me mistään mestiksestä tähän ammattilaisliikaan niin kuin vakiojätkiä haeta tai saada. Eihän me voida edes vaatia niiltä niin paljon. Et kyllä mä, niin mä, mä korostan myöskin seuraajohdon vastuuta siitä, että kyllä me tarvitaan nyt tänne äijää myöskin tähän Noi, noi pojat on tulossa mukaan noin kolmen viikon päästä. Ja, ja, mutta tietysti pettymys siihen, siellä oli paljon niin kuin hyvää meininkiä ja äärimmäisen hyvä ensimmäinen erä esimerkiksi. Äärimmäisen tasapainoinen ja hyvä ja vahva. Mutta tota, kaverikin oli tietysti tänään erittäin tehokas. Et, et, siinä se, niin kuin se story tänään tänä oli, mutta päätä pystyy, eteenpäin mennään. Ja sillä siisti. Juuri näin, ei muuta kuin puraa hammasta läpi harmaan kive. Kiitos. Kiitos.